sunnuntaipäivä kaikille ja ken jaksaa, niin jos pieneksi hetkeksi vielä nousee ylös. Kiitos Jeesus siitä, että saadaan olla tänään todella tässä ehtoollisjuhlassa ja sinun temppelissä. Kiitos Jeesus, että sä tiedät ja tunnet meidät ja meidän sydämet, ajatusmaailman. Sä tiedät kaikki meidän elämäntilanteet. Jeesus, sä tunnet kaiken ja tiedät kaiken. Kiitos siitä, Pyhä Henki, että sä tänäänkin koskelet pyhällä hengellä ja sanallasi Jeesuksen nimessä. Aamen. Olkaa hyvä istua. Tuossa tapahtui mieleen sellainen palautunut muutaman vuoden takaa, kun Oskun näitä puheita tässä kuuntelin, niin eräs tapaus, jonka yksi evankelista kertoo hyvästä ystävästä, joka oli tällainen laulaja evankelista ollut, sitä nyt 20-30 vuotta aikaa, en osaa sanoa sen tarkemmin, mutta hän, tämä laulaja evankelista, muutti sinne Ruotsiin ja eihän sitä pitänyt sillä yhteyttä ollut kovin pitänyt, mutta hän meni itse puhumaan sinne paikkakunnalle ja sinne helmuttaa seurakuntaan ja hän sitten katseli siinä penkissä, että hyvin tutun näköinen jostain toi mies, mutta hän ei pystynyt yhtäkkiä sanomaan, kuka toi olisi. Se oli sellainen alkoholisoitunut näköinen ja vähän huonossa kunnossa ja no tilaisuuden jälkeen tämä tuli esille, tämä mies ja alkoi kertoa tähän tämä se laulaja evankelista tähän elämässään, kun hän muutti tänne Ruotsiin, niin hän sortui alkoholiin ja huumeisiin ja sanoi, että hän, jos hän siunaa sitä ja rukoili sitä hänen puolesta ja siinä he jutteli ja hän rukoili tämä evankelista ja sanoi sinne sitten, että hän kyllä jotenkin koki, että nyt ei kyllä ihan täysin vapautta tullut. Mutta sanoi, että hän tuo kahden viikon päästä uudestaan tälle paikkakunnalle, että tuu sitten uudestaan, niin jutellaan ja rukoillaan. Ja kahden viikon päästä tämä evankelista meni jälleen tälle paikkakunnalle. Hän katseli silmillä etsistä miestä, mutta ei näkynyt. Tilaisuuden jälkeen hän sitä alkoi kyselemään joltakin ja sitten kerrottiin, että siinä välissä yksi viikko ja siinä nuoret oli T-tupaa pitämässä siellä ja tämä mies oli käynyt siinä T-tupa-illassa ja ne nuoret oli sanonut, että voitaisiin rukoilla sun puolestasi, että saisit jälleen lähteä tälle taivastielle. Mies oli vaan tokassu, että ei tällä niin kiire ole. Tehtiin sitä myöhemmin. Seuraavan kadun kulmassa hän on kohdannut väkivaltaisen kuolan. Joskus elämä on aika pysäyttävää ja kovaa ja todella niin, kun ajattelemme tätä pelastusta, kuinka kallis arvoinen se on, niin kyllä siitä olisi hyvä pitää kiinni. Kyllä vihollinen tietysti koittaa monella eri tavoin meitä viedä sivuun ja tulee monenlaisia asioita, että me luovutettaisiin ja kaikkea muuta, mutta näin se on, että jos me tältä taivastieltä lähdemme pois, niin kyllä se Jumalan siunauskin voi olla siitä elämästä pois. Ei ole sitä varjelusta enää mukana. Me emme voi sanoa, että Jumala kaikista tilanteista aina varjelisi meitä, jos me täysin omalla teillämme olemme. Se, mistä ajattelin tänään puhua, niin löytyy kyllä Matteuksen evankeliumin 26. luvusta ja luen siitä jakeesta 39. Kun Jeesus on Getsemaanissa, hän siellä rukoilee tällä tavalla. Isäni, jos mahdollista, niin menköön tämä malja minun ohitseni, ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Tämä pysähdytti mut yksi päivä ja tämä jäi miettimään oikein, kuinka Jeesus siinä kaiken tuska ja kivun keskellä, kun hän tiesi, että se hetki on aivan käsillä, kun hän lähtee suorittamaan sitä Jumalan työtä, sitä mitä on isän kanssa sopineet, että hän siellä kuolee ristillä meidän puolestamme. Ja kun Jeesus, kun hän oli 100-prosenttisesti yhtä lailla ihminen kuin Jumalakin, hän koki ne ihmisen kaikki tuskat ja kivut ja
Täällä hebrealaiskirjeen 5. luku ja 7 sanoo tällä tavalla, että lihansa päivinä Kristus voimakkain huudoin ja kyynelin uhrasi rukouksia ja anomuksia Jumalalle, joka voi pelastaa hänet kuolemasta. Ja hänen rukouksensa kuultiin hänen Jumalan pelkonsa tähden. Oli väkeviä rukouksia, oli kyyneleitä ja sanotaan, että rukoukset kuultiin. Rukouksen kuuleminen ei merkinnyt sitä, että Jumala vastasi myöntyvästi kuitenkaan siihen ensimmäiseen. Jeesus sanoi kyllä, että jos on mahdollista, tämä malja menisi ohitse, ei kuitenkaan niin kuin minä, vaan niin kuin sinä, Isä. Siinä oli Jeesuksen rukous. Ja Jumala vastasi siihen. Ei niin kuin Jeesus itse ihmisen olisi halunnut, vaan niin kuin Jumala halusi. Jeesus otti kaikkien synnit käsiteltäväksi ja kantaakseen ja tiesi, että tämä malja ei voi mennä pois. Mutta ihmisenä hän rukoili näitä. Ja 42 tässä Matteus 26 luvussa on tällä tavalla, että toistamiseen Jeesus rukoilee Isäni, jos tämä malja ei voi mennä ohitse, niin minun sitä juomatta, niin tapahtukoon sinun tahtosi. Jeesus toisti jälleen saman rukouksen. Se ei ollut muodollisuutta todellakaan Jeesuksen rukous, vaan voimakasta taistelua, kuten me voidaan näistä lukea syvimmässä hädässä. Hän ei käyttänyt kovin laajoja sanavalikoimia, ne oli tietyt muutamat sanat, mitä Jeesus rukoili. Luukas mainitsee, että Jeesus rukoili yhä hartaammin ja hänen ikensä oli niin kuin veripisarat, jotka putosivat maahan. On siinä aika tuskaa. Tiedämme itsekin, kun elämässä on vaikeita asioita ja tuntuu, että ne on vähän mahdottomiakin asioita ja siinä joskus Jumalan edessä ollaan, niin tiedämme kuinka tuskaisia ne hädän pyynnöt ja huokaukset Jumalan puoleen on, mutta kyllä se täytyy olla aika paljon, kun no hikipisarat on niin kuin veripisaroita. Se on jotakin syvällistä kokemusta, silloin täytyy olla. Ja 44 vielä mainitsi, että Jeesus rukoili vielä kolmannen kerran samoin sanoin. En tiedä, oletteko koskaan tavannut tällaista tai tullut eteen, että joskus sanottu, että yksi kerta rukoillaan sen asian puolesta ja se on sillä selvä, että usko siitä. Kyllä Jeesus rukoilee ainakin 3 kertaa saman asian puolesta. Ja niin Paavalikin rukoili siellä, kun hän pyysi Jumalan pistimen ottamaan pois 3 kertaa. Ainakin 3 kertaa saattaa rukoilla. Ja kuka estää enemmänkin. Mutta ei tarvitse ajatella tämä kerran rukoilen ja pyydän, että se tarvitsisi luovuttaa, ei todellakaan. Jeesus puhuu kuolemasta jo etukäteen täällä Johannes 12 luvussa ja 27 hän sanoi vähän ennen hetkeä, että nyt minun sieluni on järkyttynyt, mitä sanoisin? Isä, pelasta minut tästä hetkestä, mutta tätä vartenhan minä olen tähän hetkeen tullut. Joskus on vaan tällaisia ihmiselämässäkin, vähän samantyyppisiä hetkiä, vaikeita asioita. Ja Jeesus sanoi täällä Johanneksen 6. luvussa 38, minä en ollut tullut taivaasta toteuttamaan omaa tahtoani, vaan lähettäjäni tahdon. Jeesus tuli toteuttamaan Isän tahdon ja siinä kun ollaan siinä Getsemaanin hetkessä, että Jeesus tullaan kiinni ottamaan siinä tämä temperamenttinen Pietari oli valmiina puolustamaan vapahtajansa, mestariansa ja miekka sivalsi sieltä ylipapin palvelijalta korvan pois. Jeesus sanoi Pietarille, että laita miekkasi tuppeen. Isän antanut minulle tämän maljan, enkö joisi sitä? Siinä on valtavia sanoja, kun ajattelee näitä Jeesuksen elämän kipeimpiä hetkiä ihmisenä. Jeesus toteutti täysin Isän tahdon ja alistui siihen. Niin kuin Jesajassa on täällä 53:7, häntä piinattiin ja hän alistui siihen eikä suutansa avannut, kuin karitsa, joka viedään teurastettavaksi, kuin lammas, joka on äänetti keritsiensä edessä, ei hänkään suutansa avannut. Kuinka vaikea onkaan sanoa, tapahtukoon Isä sinun tahtosi ja hyväksyä se.
Kyllä se elämässä on joskus hyvin vaikeita. Vaikea luopua omasta tahdosta, ja se oma tahto haluaisi olla ja sanoi Jumalalle, että Jumala tee tällä tavalla. Tässä hiljakkoon eräässä tilaisuudessa yksi sisar todisti, kertoi omasta elämästään ja sanoi, että hän on yhdessä suuressa marketissa ollut 20 vuotta töissä ja hän tiesi, että jo 20 vuotta on ollut siellä töissä, niin on mahdollisuus päästä vuorotteluvapaalle ja hän oli innokas siitä, että hakeen sitä ja ajattelin, että nyt hän pystyy paljon enemmän olemaan hengellisessä työssä ja Jumalan valtakunnan työssä. Ja kun haki, tuli vastaus, että jos olisit ollut 29 tuntia viikossa töissä, olisit saanut, mutta olet ollut vain 28 tuntia. Se oli vaikea hyväksyä tätä. Mutta Jumalan tahto oli, että hän evankelioi siellä työpaikassa. Siinä oli hänen työpaikkansa. Niin hengellisesti kuin ajallisesti. On joskus vaikea hyväksyä Jumalan näitä ratkaisuja. Eräs mies kävi kauppakorkeakouluun ja tuli uskoon siinä opiskeluaikana. Hän kertoi tätä itse ja sanoi, että kuinka hän ajatteli, että totta kai hän vaihtaa alaa, hän alkaa lukea papiksi. Ja hän oli sen kipuilu ja oli jo ajattelemassa lopettaa sen koulun ja hakea pappiskouluun. Ja oli Jumalan edessä ja Jumala alkoi puhua, että tiedätkö, että ei hän tarkoittanut sua papiksi. Ja sanoi, että sun pitää jatkaa näitä opiskeluja. Niin hän jatkoi. Ja tänä päivänä on Vapaakirkon talous- ja hallinnonjohtaja. Jumala on oma tarkoituksensa. Me emme aina käsitä. Se on joskus vaan vaikea alistua Jumalan tahtoon. Ja ainakaan tähän rukoilla, että asioita kun me pyydämme ja sanomme Jumalalle, mutta tapahtuuko niissä kuitenkin sinun tahtosi. On tärkeää huomata se, että Jumalan tahto elämässä ei ole aina se, mitä me ajattelemme tai suunnittelemme tai toivomme. Se voi olla jotain muuta. Paavali rukoili sitä pistimen ottamista 3 kertaa, mutta Jumalan tahto oli, että sitä ei oteta. Me emme aina tiedä, mikä on meidän parhaaksemme, mutta Jumala tietää, siksi hän ei aina vastaa meidän rukouksiimme sillä, kun me haluamme. Kyllä Jumala kuulee rukouksia, siitä ei ole kysymys. Kun me rukoillaan joskus esimerkiksi kuoleman sairaiden puolesta, joskus me emme tahtoisi antaa millään periksi, kun on tilanteita, että joku hyvin läheinen tai rakas, ja me haluttaisiin pitää kiinni siitä, että Jumala ilmestyi ja vastaa. Mä oon saanut käydä muutamia niitä lävitse, ja ensimmäinen oli opettavainen. Se oli hyvin läheinen työkaveri, joka sairastui syöpään. Hän ei elänyt kuin vajaa 2 viikkoa sen jälkeen, kun hän todettiin vaikea syöpä. Muistamme paastotimme ja rukoilimme seurakunnassa siellä. Ja pyysimme Jumalalle, että tee ihme tämän kohdan. Eräänä yönä kun olin, Jumala herätti ja kysyi, että onko sä valmis luovuttaa Timo. Mä ihmettelin näitä sanoja ja ajattelin, tietenkin Jumala, se on sun tahtossa. Se oli 2 aikaa keskellä yötä. Sen jälkeen mä nukahdin, herään aamulla noin 8 aikaa ja huomaan, että mulla on tullut 2 puhelua. Timon vaimo on soittanut. Ensimmäinen soitto on aamuyöstä, on 3-4 aikaa. Toinen on 6 aikaa. Mä soitan sille. Timon vaimo sanoi, tiedä, Timo on 2 aikaa nukkunut pois. Siinäkin kun me rukoillaan kuoleman sairaiden puolesta, vaikka kuinka läheisiä, on aina hyvä muistaa, isä, tapahtukoon kuitenkin sinun tahtosi. Kyllä Jumala on voimallinen parantamaan kenet tahansa. Ei siitä ole kysymys. Mutta Jumalalla on suunnitelma meidän jokaisen elämään. Me emme pysty tietämään niitä ajoituksia. Täällä Jesaja 38 luvussa on kyllä kertomus siitä, kuinka Hiskia, tämä kuningas,
oli tilanne, jossa Jumala sanoi, että menee toimita talosi, sillä sinun lähtösi aika on tullut. Iski ja siellä itki ja rukoili ja pyysi Jumalan, että anna nyt hänelle vielä elinaikaa lisää. Ja Jumalan sanoi profeetta Jesajalle, että mene ja sano Hiskialle. Näin sanoi Herra isäsi Daavidin Jumala, minä olen kuullut sinua rukouksesi, olen nähnyt kyyneleesi. Katso, minä lisään elinpäivisi 15 vuotta. Kyllä Jumala mahdollista kaikki. Se ei ole siitäkin. Mutta aina me emme tiedä, mikä Jumalan tahto. Meidän on hyvä ajatella sitä, että Jumalan tahto, se on kuitenkin paras. On hyvä rukoilla asioita ja muistaa, mutta ehkä se on hyvä se, mitä Jeesus itse opettaa Isä meidän rukouksessa. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Kyllä me yritämme joskus Jumalana saamaan tekemään meidän tahtomme mukaan, mutta ei se kyllä yleensä onnistu. Ja vaikka me kuinka onnistelisimme joskus rukouksissa, että sairaat paranis, vaikka me tasajalkaa hyppisimme, ei se auta siihen. Me emme pysty ketään parantaa. Jumala kenenkään käskettävis, Jumalalla on kaikki valta ja hän tekee niin kuin tahto. Jotkut epäilee ja kyselee sitäkin elämässä, että onko Jumala tahtonut pelastaa minut. Sellaisiakin hetkiä tulee eteen, että ihan tosissaan, että onkohan se Jumalan tahto, se pelastaisi minut? Tai onkohan se Jumalan tahto, se pelastaisi mun puolisoni tai lapset? Kyllä Raamattu selkeästi osoittaa teille 1. Timoteus kirje, 2. luku ja 4. Jumala, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Se on varmasti Jumalan tahto, että ihminen pelastuisi. Mutta siinä Jumala ei tee väkivaltaa. Sen ratkaisun Jumala antaa jokaiselle ihmiselle. Se on henkilökohtainen valinta, henkilökohtainen päätös. Sana sanoo, että kukaan ei voi lunastaa veljensä sielua. Ei kukaan. Totta kai Jumala pystyy ja Jumala tekee paljon ja meidän rukouksilla voi olla suuri merkitys. En muista, onko täällä kertonut, että kerron nyt tosi tapauksen, jonka kuulin. Joskus syksyllä erässä kotikokouksessa, kun olin iäkäs mies, kertoi siitä, kuinka 50-luvulla, kun hän löysi Jeesuksen elämänsä tai Jeesus pelasti, hän meni setänsä syntymäpäivillä. Ja hän siellä syntymäpäivillä sitten innokkaasti alkoi kertoa suuresta ihmeellisestä löydöstä ja setä sanoi, että hän ei näe hölynpölyn juttuja kyllä uusi. No, ei siinä sen enempää. Mutta ennen kuin juhlat oli loppu ja hän lähti kotiin, niin setä sanoi, että voitaisiko me tuonne ulos kivelle vähän juttele istuskeen. Niin he menivät ja sitten tämä setä alkoi kertoa, että tiedätkö, ei se ollut totta mitä hän sanoi. Ei hän pidä näitä hölynpölyn juttuja. Että 18 vuonna hän joutui punaisten vangiksi. Ja siellä kun hän oli, missä oli vaikka jossain vankisellissä, mikä sitä paikka olikaan, niin sanoi, että siellä heitä miehiä oli monta. Niin sanoi, että tuskallista hetkeä, kun joka aamu aina joku haettiin ja telotettiin. Hän oli tosi levoton ja ahdistunut. Hän ajatteli, että koska hänen vuoronsa, koska tulee se päivä, kun ovi avataan ja hänen nimensä sanotaan astua esiin. Ja sanoi, että monta yötä meni, että hän ei saanut yhtään nukuttua, mutta eräänä yönä hän nukahti. Siinä unessa hän näkee, enkeli tulee ja sanoo hänelle, älä pelkää, sinä et kuole. Ja hän ihmetteli sitä ja sanoi, että ei sen tähden, että sinä olisit rukoillut, vaan sen tähden, että äitisi on polvillaan rukouksissa kotona. Jumala on kuullut äitisiä rukoukset. Siihen hän heräsi. Ja kun hän heräsi, alkoi kysellä niitä muilta miehiltä, että näkikö ne tämmöistä enkeliä. Ne vähän nauraa ja sanoo, että nyt alkaa mies pehmeneen yläpäästä. Mutta ei mennyt pitkää aikaa, kun ylipäälliköltä tuli käsky, kaikki vangit vapautetaan. Ja niin hän pääsi vapauteen. Ja vaikka hän näin kertoi tälle veljen pojallensa, ei hän halunnut vielä elämänsä Jumalan luovuttaa. Vaikka hän siinä koitti, että hän nyt ei onnistunut. Veljen poika ei nähnyt enää kertaakaan setäänsä.
Ei mennyt pitkä aika, kun tuli viesti, että setän kuollut. Ja valtava tuska oli hänen sydämessään siitä, että kun hän meni uudestaan setänsä tykö ja kertonut tästä. Sitten hän meni erääseen telttakokoukseen vaimonsa kanssa ja telttakokouksen jälkeen semmoinen puolituttu nainen kysyi, että pääsisikö hän teidän kyytillä kotiin, kun taidatte hänen paikkakunnan olette. Totta kai, hän on vaimon kanssa kahdesta. Ja niin tämä nainen istuu se takapenkille ja alkaa sitten juttelemaan, että sunhan setäs oli tämän nimi. Sata kyllä. Tiedätkö, että setäs vietti viimeiset hetket vanhan kodissosan hoitajana ja 3 päivänä kuolemaa tämä setä huusi hänelle, että tule ja rukoile hänen puolestaan, saa synnit anteeksi. Ja niin hän sai synnit anteeksi siellä viimeisinä hetkinä. Kyllä se on valtava hetki, kun syntinen kohdata saa Jeesukseen. Se hetki on valtava ja ihmeinen. Ja Jumala kuulee rukouksia. Ja aivan varmasti Jumala haluaa pelastaa ihan jokaisen. Mutta tämä Jumalan tahto monissa muissa asioissa, se on sellainen kipukysymys. Kyllä me kysellään helposti pienissä asioissa Jumalan tahtoa. Joskus on se tapa, että on isoja, valtavan päättäviä asioita. Me haluttaisiin oma tahto toteuttaa niissä. Jumala, tee nyt tällä tavalla. Jumala, vastaa nyt tähän näin. Jumala, mene sinne ja tee tätä ja tota. Kyllä Jumalta totta kai saa pyytää paljon asioita. Ja niin kuin laulussa oli, että saadaan pyytää paljon, eikä se ole väärin. Ja Jumala monesti vastaa, mutta aina ei ole näin, että Jumala vastaa meidän tahtomme mukaan. On paljon tilanteissa, joissa Jumalan tahtoa etsitään omista tuntemuksista ja ulkonaisista merkeistä, mutta emme etsi Jumalan sanasta, emmekä rukouksesta. Meidän tulisi etsiä Jumalan tahtoa, Jumalan sanasta. Sieltä löytyy selvä pelimerkki meidän elämän suurimpiin kysymyksiin. Täällä psalmintekijä sanoo psalmissa 40, jakeessa 9, että sinun tahtosi, Jumalani, minä teen mielelläni ja sinun opetuksesi on sisimmässä. Se, että sanoo, että sinun tahtosi, Jumalani, teen mielelläni, se on aika paljon sanottu ja mahtavan hieno asia. Mutta ennen ei voi tehdä Jumalan tahtoa, niin kuin tietää, mikä Jumalan tahto. On tiedettävä. On kyseltävä ja saa etsiä ja kysyä ja rukouksia Jumalan sanasta, etsiä Jumalan tahtoa. Jumalan tahto, se oli Paavalin elämässä, se oli kaiken A ja O. Luetaan Paavalin elämää ja hänen kaikkien, se oli kaiken A ja O, oli Jumalan tahto ja Jumalan johdatus. Ensimmäisen korintolaiskirjeen Paavali aloittaa sanoilla, Paavali, Jumalan tahdosta kutsuttu Kristuksen Jeesuksen apostoli. Ei ihmisten, eikä Jumalan, eikä muiden tahdosta, ei omasta tahdosta, vaan Jumalan tahdosta. Apostolin teon 21 luku kertoo, kun sinne Akapos-niminen profeetta tulee tänne seurakunnan keskelle. Ja hän ennustaa Paavalin elämää, kun hän otti Paavalin vyön siitä ja sitoi. Ja sanoi, että tämä mies, tämä Paavali, kun hän menee Jerusalemiin, joutuu sidottavaksi ja juutalaisten käsiin. No nämähän pelästyi nämä uskon ystävät ja sanoi Paavali, että älä nyt sinne ainakaan lähde. Mitäs Paavali sanoi? Paavali ei taipunut ollenkaan ja me rauhoituimme sanoimme tapahtuu. Paavali sanoi korintolaisille täällä ensimmäisessä korintolaiskirjan 4. luvussa, että pian tulen luoksenne, jos Herra tahto. Paavali ei ole koskaan käynyt Korintossa, ei se johtunut hänen haluttomuudestaan, mutta Jumalan johdatus oli hänen elämässään kaiken A ja O. Jos Herra tahtoo, hän tulee. Apostolien teot 18. luku kertoo, kuinka Efeson uskoat pyysivät Paavalia viipymään pitempään, hän ei suostunut, vaan hyvästeli heidät ja sanoi, minä palaan taas luoksenne, jos Jumala suo.
Nähdään Paavalin elämässä, että se oli hyvin paljon sitä Jumalan johdatusta ja kuinka Jumala näihin asioihin antaa lupaukset ja kaikki muut. Jos Jumala työ tähdentää ennen kaikkea sitä, että hän tahtoi elää Jumalan johdatukseen sananmukaisesti. Jaakobin kirjassa on 4. luvussa jakeen 15, jos Herra tahtoo ja elämme, niin teemme tämän ja tuon. Näin se pitäisi olla meidän elämässämme. On paljon asioita, mitä me haluttaisiin, me suunnittelemme, mutta voi olla, että se ei olekaan Jumalan tahto, eikä Jumala suo koskaan meidän elämämme näitä asioita. Jaakob ei tarkoita, että tällä jatkuvasti toistettaisiin näitä sanoja, että Herra suo ja kaikki joka asia, että kun kysytään, menikö mä kauppaan, no jos Herra suo. Kyllä mä muistan eräs sisar kertoi, jolla tämän profetian lahja, niin että hänet tuli kerran soitto muun muassa siitä, että mitähän mieltä Jumala, että jos menisi saunaan. Sanota kuule, jos sun on suihkun tarvetta ja tekee mielimen lämpöseni niin lämmitä saunaan. Sitten se kysyi, että mitä hän Jumala ajattelee, että taisiko hän meidän kaupassa käydä. Sanoi, että voit katsoa jääkaappia, jos on pelkästään punainen palo, niin mä kehotan menee. Ei se ole sitä, että tarvitsisi aina joka asiassa ajatella, että jos Herra suo. Mutta kyllä Jumala näissä tietyissä asioissa haluaa johdattaa meitä. Meille on annettu tietty määrä tämmöistä ihan maalaisjärkeä, että voidaan käyttää. Ei me tarvitse ihan joka asiassa sitä Jumalan suo, Jumalan johdatusta. Kyllä Jumala antaa niihin neuvoja ja ymmärrystä ja voi olla poikkeustilanteita, että Jumala kehottaa menemään joskus tiettyyn kauppaan ja sillä voi olla joku tarkoitus jonkun ihmisen kohdata, mutta ei se ole tämmöistä joka päivästä. Meidän tulisi etsiä Jumalan tahtoa ja kulkea Jumalan tahdossa. Roomalaiskirjeen 12. luku Elävä uutisen käännöksessä on, älkää omaksuko tämän maailman elämäntapaa, vaan olkaa te erilaisia ihmisiä. Ja tässä on Uuden testamentin nykysuomeksi on jatkettu, antakaa Jumalan muuttaa itsenne ja uudistaa koko ajattelutapanne. Silloin te pystytte arvioimaan, mitä Jumala tahtoo. Se on tärkeä asia, että pystytään arvioimaan, ymmärtämään, mitä Jumala tahtoo. Niitä on paljon sellaisia asioita, mitä me voidaan kysyä Jumalalta. Nuorena voisi ajatella paljon, olisin, jos saisin aloittaa uudestaan elämän, tekisin monta erilaista valintaa. Sitä en tiedä, että miten se olisi Jumalan silmissä. Pitikö se mennä näin? Sitä en tiedä. Mutta näin mä ajattelen, että olisin tehnyt monta erilaista valintaa ja vaihtoehtoa. Mutta mitä nuorempana alkaa kyselemään Jumalalta suunnitelma, mitä Jumala sä ajattelet mun elämästäsi? Mitä sä haluat siltä ja mikä on sinun suunnitelma? Onko se Jumala sinun tahdottamme tätä koulua tai tuonne työpaikkaan taikka menen tähän seurakuntaan taikka menen tähän palvelutyöhön? On paljon asioita, missä me voidaan kysyä Jumalan tahtoa ja Jumalan johdatusta, ja siinä meidän elämässä on paljon vielä opittavaa, ja saako Jumalan tahto toteutua meidän elämässä. Mitä runsaammin se toteutuu, Jumalan tahto, sitä siunaavampaa voi elämä olla Jeesuksen kanssa. Paavalin elämä kuvaa hyvin paljon sen uskoontulon jälkeen, että Paavali eli Jumalan tahdon mukaista elämää. Hän kysyi sitä, ei edes ihmisten vetoomuksesta hän alistunut, vaan hän teki niin kuin Jumala ajatteli. Ystävä, me voidaan näissä asioissa oli mitä tahansa, vaikeitakin asioita. Muistetaan se rukouksissa, kun tulee asioita. Kuitenkin, mitä Jumala tahtoo. Mikä on Isä sinun tahtosi? Niin kuin Jeesus sanoi, ei niin kuin, kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Tiedätkö, Jumalan tahto, se on meidän elämässä takuulla paras, mitä voi olla. Jos me saataisiin kulkea aina Jumalan tahdossa, niin tiedätkö, ei tulisi harha-askeleita, ei tulisi sakkokierroksia. Ja uskalla jopa sanoa, eipä pahemmin ihmissuhde ongelmia. Ei tule pettymyksiä.
koettelemuksia kyllä. Joskus jopa hyvin vaikeita tilanteita, niin kuin näin apostoli Paavalin elämästä. Hän ei valinnut helpointa tietä, hän valitsi Jumalan tahdon tie. Jumalan tahdon tie vei monesti nälkään, vei jopa purjehtimiseen siellä niin paljon, että laiva jopa haaksia rikkoutui, vei 2 kertaa vankilassa oloon, vei lopulta jopa kuolemaan Jeesuksen nimen tähden. Ystävä, haasta niin sinua kuin minuakin. Etsitään Jumalan tahtoa. Eletään elämän Jumalan tahdossa. Siunausta teille kaikille. Amen.